it's Mount Vernon, because that's where I actually live. Hometown. How in the fuck are you about to say? The way that we do it, it's not the way. No, don't you sweat it, you not in the way. Nothing you do could be every my day. Cash is fuck on my bed, I lay. Look at the ceiling, it fade away. Stressing and checking on me for a blessing, but I could hear nothing but God for the day. Sure you can afford that, I get it. Looking like a bum, only think I'm holding pennies. Pull out your mortgage, just spend it in a minute. Take it how you wanna, get mad when you get it. Blame everyone around you for the money you ain't getting. Boy, man, up to the life you ain't living. Times I get chillin' sometimes, I'm forgiving my mind's on the rhythm, so don't fuck up when I see you. Loose knit, cotton chains banging off my body, sounding like a dog walking, razor barking. If you buy me, let the scotch light blind him, let the switch restyle him. I ain't never going back to what I did back in old bones, new flow, still flicking ash up on my clothes. 1-800-DEAD boy if they need to hit my phone. A stage sale, opals on the finger, make me hope for rain. Never going back to nickel diamond for some pain. Meidän kuvaaja Iiro. Moro. Ja Milo. Terve. Ja Ahmed. Let's get it funk up on that fun up in this dancery. We got y'all open, now you float. Tervetuloa uuden Goodfellasten videon pariin. Tänään ollaan täällä Turussa katsomassa vapaaottelua. Elikkäs tultiin Suomen jännittävimpään vapaaottelutapahtumaan Hamaraan ja katsotaan tänään mitä sitten on luvassa ja käydään vähän kuvaamassa. Elikkäs piti tänään tulla kuvaamaan, mutta mä päädyin tänne kehään, niin mä en tiedä, vissi Kuro on järkännyt mullekin matsi Ahmedin vastaan. Tai no nyt Hamal tuli tänne Haman kanssa piet matsi. Iiro, kenen matsia sä odotat eniten? Täytyy sanoa Karvanin matsi, jolla vanhoja treenikavereita Vaasasta, niin Karvanin matsi. Milos, kenen matsia odotat eniten? Sanotaan näin, että toi on toi Tanvera ja Pirttihankaan matsi, niin se on aika mielenkiintoinen. Molemmat on isoja kavereja ja molemmilla on se kyky tyrmätä toisen, niin mä luulen, että joltain kyllä sammuttaa silmät tossa. Siellä on kyllä isoja poikia ottelemassa. Tultiin tänne niin kuin meidän salin ottelijoiden pukuhuoneeseen ja Rasberg ja Miki, mutta täällä ei näytä olevan ketään. Ottelijat kannattaa olla tulematta. Joo. Mä voisin otella niitten puolesta. Äijä ottaa niitten paikan. Kurosen Mikamalla. Talo isäntä paikalla. Terve. Morjes. Miten menee? Menee kivasti. Alkaa olla ison stressi ohitte ja kyllä niin kuin joka tapahtuma menee eteenpäin. Kyllä sen tässä näkee. Se oli hyvä ainakin, että nyt nähtiin promottori ihan pyörittämään sitä paikkaa. Tänään se ei ottele, silloin yleensä tapana ollut otellakin, mutta tänään se ottaa vähän easymin. No, tää on ehkä jopa vielä stressaavampaa. Silloin kun ottelee, niin ei ehdi keskittymään muuta kuin siihen ottelemiseen. Nyt joutuu stressaamaan joka asiaa. Kyllä. Ei kyllä tää kivasti mene. Vaatetus on vähän eri nyt kun ei ottele. Täytyy sanoa tosi hyvältä näyttää paikat. Kyllä tää on. Hyvältä näyttää. Mä yritän käyttäytyä nätisti, mä joudun itse tuonne Ahmedin kanssa. Eli nyt mennään hissiin ja mihin me lähdetään? Ylimpään kerrokseen. Ilmeisesti, eli toisen kerroksen. Niin, eli toiseen kerrokseen. Juu, käydään katsomassa mikä meininki siellä on. Taas tänään hieno kamppailu. Monen alan miehiä. Äijä syö samalla ja kuvaa samalla. Täytyy tehdä töitä, kato. Aika täynnä on. Mäkin pyrin juoksemaan tonne kehään vierustalla, kun siellä ottelee meidän salin ottelija Rasberg, niin äkkiä sinne käydään lähempää katsomassa mikä fiilis hänellä on. Tai no, mä luulen, että mä en kyllä hirveästi saa hänestä irti, mutta ainakin ilmeitä voin kuvata.
Rasberg vei matsi. Katsotaan, Kots tulee tänne, niin katsotaan, jos päästään vähän moikkaamaan. Fucking nice man. Fucking good. Thank you. Thank you. Thank you. The knee was perfect. I waited for it. It came. It came naturally, organically. It came like a law rock. Muay Thai has been giving you something. Yeah, working on my Muay Thai. Yeah, that's what we've been doing. Yeah. That's exactly what we're working we on. did it in the warm-up, but we did it yesterday. We've been doing that shit for a really long time. Punainen kulma Otto Saari. Mikä on game plan? Mä oon harjoitellut tosi paljon pystyä. Mä aloitan pystyllä tietenkin. Mä yritän viedä pystyllä siihen asti, että mä otan maahan. Ja siellä maassa mä teen mun bravuurit, ground and pound, haen lukkoon. Jos ei lukkoon, niin sit mä tyrmään sen jotenkin. Joko pystyssä tai alhaalla. Jos sä ukollat sen, niin millä ukolla? Mä uskon, että takapuristuksella tai sitten krusifiksilla. Ei mitään, tsemppiä. Kiitos. Miten menee? Mukava nähdä. Ihan hyvin. Mikä on game plan? Potkulla päähän. Ei. Nyrkkeillä, kätellä. Nuori liikkuva kaveri. Aina hän on nuori. Työ on hauskaa käteen. Tää laittaa verhon kiinni ja tää sammuttaa valot. Mikä tää? Ei se toinen. Toinen. On se hyvin tehty. On se hyvin. Mä joudun terävää. Noin, lyö vaan, laita vaan väkivaltaa nyt Honkanen, kuulitko? Väkivaltaa mukaan. Se jakso kirjoittaa aivan kaamuun saakka sitä. Etukäsi. Väkivaltaa mukaan. Noin just. Ylös takajakäpäri ylös. Hyvä näyttää, se on joholla. Noin. Kädet toimii. Jos toinen kääntää päänsä siihen tarjottimeen ja siihen osuu, sillä ei voi mitään, se vahinko. Mut jos jatkaa sitä lyömistä semmoiseen niinku niskaan tai pään taakse, niin se on kielletty. Tuomari sanoi, että älä lyö pään taakse. Tai englanniksi siinä kohtaa do not punch the back of the head. Jos jatkaa sitä, tuomari sanoo stop ja nostaa ylös, se positio menettää. Et ei kannata sillä tavalla. Joo. Tsemppiä Mats. Kiitos. Pörssi alakerta sen punnituksen jälkeen. Sormet romppaan. En mä pystynyt kahteen päivään syömään. Eikä tule edes ääntä saada. Siis niinku, Ihan lähtee. vaikka mä tankkasin sunnuntai ehkä, oli eka päivä, mä pystyn käyttämään haarukkaa ja veistä ilman, että vittu sormet veti tälleen koko. Mut on terveellistä. Ja kroppa tottuu. ei tullut mitään. Kroppa tottuu, ei se. Niin se vaan kompensoisi huonoa kuntoa. Eikö saa paremmin? Täällä on ottelijat, jotka on menossa tästä ottelemaan ja nyt valmistautuu tässä ja on tässä vähän niinku sivussa katsellaan vähän mikä meininki. Ei viitti häiritä niin paljon, koska kyllä ottelijat on tosi keskittyneet täällä. It's go time! Karva. Käsi sisään taas! Käsi sisään, Karva! Kun sä teet tolleen, niin se joutuu vaan selviytyy. Hyökkäät polvilla, hyökkäät kyynärpäällä, uhkaat ohituksella. Noin! Se oli hyvä se, kun Karvani osui se puhdas osuma naama, niin Karvan puolusti sen tosi hyvin. Se kyllä tipahti kerran, mutta se ei luovuttanut. Ei, se veti loppuun. Sai voiton. Siinä on kova tahdonvoima, kurdilainen tahdonvoima ja leijonan sydän. Kurdilainen sisu, juu. Kulmamiehet on iloisia. Kova duuni tuottaa tulosta. Hieno matsi. Ei mennyt niin kuin lupasin, mutta kuitenkin. Tää oli hito hyvä matsi. Nyt olisi tulossa tyrmäyskursaan.
Nyt jännittää. Mä en tiedä kuuleeko sä, kun kulmamies sanoi, että alasvienti. Mä luulen, että sille yrittää hämätä niin Romeo overhandi. Kuulet sä noita lyöntejä ja pohtia? Radiaattori meininki. Tykkää. Tätä mä odotan. Mä sanoin, että se potku on jollekin roota. Raakalaji. Tällä se on 2 soturia. Oli yksi pahimpia tyrmäyksiä, mitä mä oon nähnyt. Kyllä kemiläisiltä saa voimaa löytyy. Oli raju näköinen, joo. Mitä ajatuksia Jussin tyrmäyksestä? Raju, brutaali. Se oli brutaali. Siinä on puhdas tainyrkkeilijä, kun hyppäs vapauttelukehään ja vittu se on, Jussilla on Monster. Maalaisvoima. Kyllä. Mä en nähnyt, mutta mä kuulin sen. Monster, heavy hand. No, eikö se ollut toinen tyrmäys putkeen ammalla? Mä en muista miten edellisessä kävi. Ehkä. Vaarallinen mies. Toinen tyrmäys. Eka oli se kyynärpää. Niin totta, nyt mä muistan. Niin oli. Joo, nyt mä muistan. Yeah! Come on! In the red collar, from Finland, from Turku, Misi Ruhman! I'm down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Throw a rollie with a high style, cursed out. I see when the time's out. Get my burst out, fucking time's out. Oh yeah, cause you voted me. Got no kids, got me daddy of the day. I be rich and no money, that's the thing. Got no queen, but I'm treated like a king. Ay. I see money, I see bitches in the Bentley. How the fuck you still a loser? You a dead J. I say you don't wanna take another chance straight. Get the fuck out my face, I don't wanna dance straight. Hey, yeah, on my days, tell me on my days. I've been ballin', yes I'm ballin' every day. Yeah, bouncing all you gotta catch your fade. I'm a alley, you can boy you out of way. Mitä mieltä on Matti? Meni täydellisesti. Ei mitään vikaa. Kaikki meni hyvin. Ei turhia osumia, ei tyhmiä virheitä. Kyllä se kumminkin, se lähti aina se oikea jälkeen, se lähti räkimään. Ja kumminkin, ettei se painanut sitä yhtään. Niin me lyötiin ristiin pari kertaa, niin mä ajattelin, että vittu, että tää nyt on vähän lottoa, vaikka mä osuisin yhden kerran. Mä pari kertaa sulattiin. Niin. Hyvä maltti oli niissä. Joo, mut siis se just, että se on vähän arpapeli. Valtonen päälle. On valtonen päällä. Alla. Selosta vähän. No mitä tässä nyt selostais? Pojat on siellä häkkiä vasten. Niinku melkein koko matsi. Tonin pitäisi saada pikkusen tilaa vaan sinne niin. Kääntö ja selkeä vähän tilaa ja joku kova pommi sen. Yksi kova pommi. Se polvi, vika polvi, saa irti ja kaveri tulee jalkoihin. Kaikki peli, monishot loppuun. Sitä upparia se nyt odottaa, mutta polvea se ei odottaa. Niin, kun upparis on yrittänyt monta kertaa. Se tiedetään, se menee joka kerta vähän sivuun. Mut ekan pitäisi päästä irti tuolta. Kammaa tonne! Kimuraa, kato, kimuraa. Ota kimuraa. Otti kiinni, mut saaks käden pois? Kyllä Vihu taisi voittaa. Joo. Joo, mä katsoin, että kello on 0. Pitkä hyvä ura tonne. 51 tai 2 matsia. 51 tai 2. Jompikumpi, joo. Valtsu hävisi. Se oli hienoa, hienoja miehiä. Hienoa kamppailuhenkeä.
sellainen tapahtuma tällä kertaa. Hohoja. Hei, kiitos. Oli upea tapahtuma. Täällä ollaan Iron kanssa. Se oli siinä. Se oli siinä. Hot. Eikä lähdetä syömään tai jotain. Kyllä. Moro. Peace, peace. Power. Power. Mad liberator. Death operator.